Morjesta morjesta! Tällä videolla näette koosteen, eli parhaat palat Torrandon Water-tapahtumasta. Vesirossi-kilpailut siis Torniossa kesäkuun lopussa 2024. Tulette huomaamaan, kuinka hurjissa olosuhteissa käytiin kisat loppupeleissä. Ja jos haluat nähdä nämä kaikki 3 finaalia, niin ne löytyy minun TikTok-tililtä Noora Tolvanen. Lisäksi sieltä löytyy myös koko palkintojen jakotilaisuus, mutta tässä tosiaan niin sanotusti parhaita paloja. Ja ihan ensimmäisenä on kyllä pakko kehua järjestäjiä Hertzille ja ensimmäiset kisat, mitä minä livenä pääsen Vesirossia katsomaan. Ja kattokaapa tätä. Missään tapahtumassa en ole aikaisemmin nähnyt, että tapahtumajohtaja heittäytyy näin. Tuulen takia ei siis voitu normaalirataa ajaa, niin mitä tekee johtaja? Kerää se Samppa kuule hyppää itse Tornionjokkeen ja käypi siirtää pojuja pikkasen helpommaksi radaksi, että kisoja voidaan jatkaa. Ja jos mielaskin oikein, niin 38 kelekkaa upotti tällä reissulla ja tässä nähdään kuinka kätevästi kuule hommaa pelittää ja niin saatiin nopeasti kelekat ylös. Eli siis Tornion vesikelkkailijat ry niin loistavasti järjestetty tapahtuma, todellakin tulen toistekin, jos vielä järjestätte. Ja Toranda toimii äärimmäisen hyvänä tapahtumapaikkana. Siinä vähän lounasta kuule käytiin välissä naukkaamassa ja oli pokaa hyvää. Kaikki siis pelas, niin ruoka kuin juomapuolikin. Ja mitäpä Vesirossi-kisa tois ilman kuuluttajaa? Ylläsjärven Jarkko. Sinä kuule vedit taas sellaisen showin, että minun oli pakko sinun puheista ottaa kuule tämmöstä klippiä sitten, eli parhaat palat kuuluttajan meiningeistä koko päivän aikana. Ei muuta kuin nauttikaa. Ja niin joo, oli muuten Hornettikin lentämässä tuolta yli ja helikopterillakin pääsi lentämään, mikäli sellainen kiinnosti. Mut yleisö, olkaa hyvät. Kuuluttajan parhaat palat Torrandon Water 2024. Oliko selvä peli? Onko yleisö selvillä? Kuskeesta niin väliä nähtyvä pärjää. Ei se ole mikään, nokka vuomalla ja let's go menoksi. Ja sopivasti se Vesisade starttasi tähän kauen aloitukseen ensimmäisen lähtön. Tämänkö me tästä kärsimme alta pois, niin ai että tulee makea loppupäivä. Auringonpaistetta luvassa loppupäiväksi. Herratun aika, on ensimmäinen upotuskin tulee, Kajanki ui! Eskelinen ui! Ja näin ollen Rantakokolla siinä sitten helppo urakka napata tästä erästä. Voitto vyön alle. No niin. Elähän metkän, niin se pääsi Rantakokkokin uimamaisteriksi. Oi herratun aika. Näyttää hyvältä, siltä tulee Rantakokon kelkka rantaa kohen, Rantakokko rantaa kohen. 3 lauttaa, erinomaista varustautumista Tornion porukalta. Jettäjä on 50 ja sitten meillä on vielä tuolla meripelastusporukka. Suojanen ongelmissa! Suojanen ottaa rantaan, Karppanen pääsee väistämään viime hetkellä. Ei upottanut, mutta rantaan meni. Viime hetkellä. Aivan niin kuin Viikillä ei olisi kaikki tuossa niin kotona. Soittaa äänekkäästi, mutta ei mene mihinkään. Siinä on vetoja tuossa vehkeessä, Piippaapa kyllä komeasti. Se on semmoista se Vesiskrossi. Siellä Nevalaisen Antti ja Jetissäkin vähän naurattaa, kun tuopii tuonne rantaan meidän kuskeja. Ei se mitään, me otetaan kelkat ylös ja jatketaan. Siellä on ravintoloitten lisäksi sieltä löytyy muun muassa Trykin Janin bussilta Trykin Racing Teamin fanituotteita, lippalakkia, paitaa, aurinkolasia, niin ei muuta kuin käykäähän ostoksilla. Paikallinen kuski Janilla oli tässä pääkallopaikka tästä kiveenheiton päässä tuosta. Ei oleko kilometri? 300 metriä, no niin. Eli kiveellä heittää. Jape. Kivellä Jape heittää. Jaha, sitten mentiin. Ja onko meillä uimamaisteri? No on. Uimamaisteri numero 7 ja se on Kaisto. Ja tämä lähön kakkonen numero 96, Emmi Tapo. Yli 15 000 eurolla palkintoja tänään jaossa. Jokaisen luokan voittajalle, eli harraste, semipro ja open luokan voittajalle on sähköpyörä, melkein 3 tonnin sähköpyörä.
Kakkoselle oli Mahotolle ja Milivaukeen työkaluja. Ja minä en vieläkään muista mikä se kolmospalkinto oli, mutta sekin oli oikeasti hyvä. Niin sitten varmaan saan jonkun sortin muistutuksen, että mikä se oli, mutta palkinnot on oikeasti aivan todella hyvät. Normaalistihan se on se sanonta, että kelkkakilpailusta saapii pilkin ja pilkkikilpailusta kelkan, niin täällä lyöhän kyllä oikeasti hyvää palkintoa liikkeelle. Ja nyt se tuli se tieto, sehän oli se kolmospalkinto, niin sehän oli tuommoinen oikein kunnollinen lehtipuhallin. Ja se, että miksi lehtipuhallin, mitä sillä on tekoa Vesirossin kanssa, niin sitä käytetään tuolla varikolla noitten kisavehkeitten jäähyttämisen lähtöjen välissä. Eli sillä saadaan ilma liikkeelle ja saadaan sitten jäähytettyä konehuonetta ja kytkintä, kun ilma liikkuu. Antakaahan aplodit voittajalle, Haapajoki Aerosoldiers ja Kivelä Jope! Klassikin nousee keulaan! Koivuniemi haastaa ulkoa! Klassikin löpii luukun kiinni, pitää kärkipaikan ja nyt on kyllä hieno suoritus tulossa Pekalle! Kärkipaikka Pekka Blanting! Kymppi Arttu Koivuniemi kakkosena, nyt laittaa Koivuniemi laajalle ja karkaa siellä leveäksi. Ja sitten kotiyleisö pitää ääntä. Voittaja saapuu siinä numero 69, Pekka Blanting! Herran aikata, jos joku lähtää varmana tiukka, niin se on tämä. Tästä tulee mielenkiintoista. Joni Tryki! Ja numero 40, Jaakko Petäjämaa! Ja nyt nähdään varmana tiukka vääntö. Kelkat irtaa viivasta. Tryki ottaa paremman lähön. Saapii vedon siitä heti päälle. Petäjämaalla pikkusen pyrki pystyyn tuo keksintö. Lähtee siltä ulkoa paittamaan sisälle. Ja sieltä tullaan ensimmäistä kertaa tähän yleisön eteen. Tryki eilen Petäjämaan takana. Pitäkää ääntä! Joni Tryki! Ei se oleko vehkeet soimaan? Lamput sammuu ja sieltä lähtee Tutraa. Toivotuimpia ysäri-hittejä ja vähän tämän päivänkin biisejä. Ja ollaan tultu tänne jännittämään teidän kanssa vesikrosseja, kuinka nämä etenee. Ja itse asiassa tutustumassa lajiin, koska meille tää on ihan vieras laji. Niin aika mielenkiintoinen setti päästä näkemään tätä vähän lähempää. Kyllä sillä punainen lippu heiluu täällä. Ja sieltä saadaan kelkat irti. Tryki ottaa hyvän lähön. Pääsee lyömään luukkua kiinni. Nuori mies kautokiedosta Eskil Hetta syykin siihen heti kakkospaikkaan. Jolma, kokenut kehäkettu tulee kakkospaikalle heittämällä ja pääsee haastamaan Trykiä kärkipaikasta. Kattokaa kun vesi lentää. Sillä tuulee aivan tosisti tuossa ulkosyrjällä. Voittaja on Joni Tryki. Kakkoseksi Eskil Hetta ja Uima hommiksi meni Jolmalla. Ja nyt katsotaan, Hetta ottaa kyllä hyvän näköisen alut. Oho, ja pysy pinnalla! Pysy pinnalla! Kautokeinon poika helketti! Vasta tuulen lähetän iskemään. On hurjan näköistä touhua. Karppasen eele vai Karppanen huipii? Oi ryökäle sentään! Oi! Uimamaisteri numero 34, Karppas Janne. Se vähän ploosaa, niinku Hesakylillä. No menikö se uihman tuokin? No niin. Uimamaisteri 35, Sihvonen. Niin tuolla Hesakylillä niinku ruukaavat sanoa, että snadi blosis. Tai himme blosis.
Kato sieltä pojat, sämähti nätisti. 3 lauttaa vesi. Including 2 short laps and including 2 long laps. Tuossa meidän A-finalistit harrasteluokassa. Tämä on päivän 3. viimeinen lähtö ja Loosa. Start your engines. Järmäki 120 Hansen, 150 Mattila. Harrasteluokan voitto ratkeaa tässä. Lippu nousee ja sitten mennään. Hanseni ongelmissa. Pikkusen on pojilla siellä ahaasta paikkapaikoin. Tämä ei hyvää luppaa. Vastatuulen Hanseni upottaa. Ei tule vastatuulen kelkka, tuossa joutuu taittamaan niinkö purjevenheellä vastatuulen Sestohman. Harrastevoittaja on Mattila numero 151. 2 lähtöä vaille valmis. Paperit pysyy juuri kouran silmässä. Siirrytään semi-proon A-finaaliin. Semi-pro class A-final. Joki, Planting, Aalto, Koivuniemi. Hurmaarty Robert. Heija Sverige, ollaan Ruotsin rajalla. Robert heiluttaa Ruotsin lippua tässä finaalissa. Kom igen Robert. Kovia on kilpakumppanit. Siellä nimittäin on Plantinki, Aalto ja Koivuniemi. Ja näin on sitten semi-pro-finaali lähtö valmiina viivassa. Ja sieltä lähetään. Se on Plantinki, joka ottaa parhaan lähön. Ja nyt aletaan erottelemaan niitä jyviä akanoista. Vastatuuleen, vastapattiin. Voi herratun aika. Ja Plantinki lähtee perkaamaan tähän väliin tuon pitemmän kierroksen. Ja sitten on tiukilla, että uihanko vaiko eikö. Ei uija! Onko kotikisasta tulossa täys jymypotti? Ja kyllä se näin on, että kotiyleisö ottaa voittajan maaliin. Pekka Planting! Kyllä on rajut olosuhteet. Kovia poikia ja sieltä uimaan. Noin. Uimamaisteri numero 38, antakaa vielä Allolle aplodit. Ja miettikää mikä asetelma. Suomi, Ruotsi, Norja edustettuna. Finland versus Sweden versus Norway. Vaikeuksien kautta voittoon saadaan päivän viimeinen lähtö finaaliviihva ja tuuli eikä yltyy, mutta periksi ei anneta. Ensimmäisenä lähtöpaikkaa valitteemaan kotikylän poika. Onko faneja paikalla? Jani Tryki! Saapii kovia kilpakumppaneita rinnallensa. Nuori nälkäinen kautokeinon mies viereen 988 Eskil Hetta! Ja numero 34, nopea ruottalainen Johan Wikström. A-finaali, Open-luokka, Tornio Toranda. Ja sitten mentiin! Ryki huippulähtö, Hetta huippulähtö. Nyt joutuu sieltä sitten Ruotsin poika taistelemaan ulkokautta ja ei tule helpolla, Tryki keuhlaan. Lyhyttä kierrosta, punainen lippu heiluu. Lähtö keskeytetty. Punainen lippu heiluu, lähtö keskeytetty. Vesijetti keskeyttämään lähtöä myös.
Ja katsotaanpa saadaanko sieltä nyt viesti perille kuskeille. Eihän ne tuolla, kun ne tuommoisessa möylikössä kilpaa ajaa, niin ei ne kovin helpolla sieltä pois tule. No nyt ottaa Tryyki sieltä rantaan. Hetta perässä. Ja hienosti hoksaa Hettakin siinä sitten viime hetkellä. Ja kääntää kelkan rantaan. Kiroaa siinä pikkusen, että tulipa. Ei, älä se Wikströmi tuuleta vielä mitään, kun se on punainen lippu, ei ruutulippu. Punainen lippu heilumaan. Heiluta sille Wikströmille. Kuuliks se? Heiluta punaista lippua. False start, Eskil Hetta. False start, Eskil Hetta. So the final is now between Tryyki and Wikström. Eli varas lähtö Eskil Hetta ja siitä tuomiona Hetta finaalista ulos ja lähtö uusitaan 2 kelkan lähtönä. Chief start, Eskil Hetta. Ja näin otetaan lähtö uusiksi. A-finaali, Open-luokka, Tornio Toranda. Ja sitten mentiin! No niin! Kelkaton viivassa lähettäjä vain puuttuu. Lähettäjäkin saapuu täältä. Päivän viimeinen lähtö Open-luokan A-finaali. 2 kelkalla mennään. Onko se Ryyki? Onko se Wikströmi? Kuskeilta. Vastaus saapuu tästä. Sieltä saapii Ryyki hyvän lähön. Saapii siihen myös sisälinjan. Tullahan ruutulippua kohti. Pitkälle kierrokselle Tryyki. Ja kotiyleisön edessä ottaa A-finaalivoiton. Jani Tryyki nousee Torandan korkeimmalle palkintopallille. Johan Wikström toisena ja Eskil Hetta kolmantena. Hurjan päivän päätteeksi. Noin! Tähän on hyvä päättää. Raaka päivä on ollut. Antakaa itsellenne aplodit. Oli aikamoinen suoritus koko porukalta. Kertaan vielä kiitokset järjestäjälle. Ekat kisat Torandassa. Lyhyesti sanottuna helketin hienosti veetty. Annetaan järjestäjäporukalle vielä kerran aplodit myös. Ja eritoten Keräselle. Samppa veti siellä sammakkomiehenä poljun perseessä. Sovittiin, että se ei puhu ollenkaan. Mä olen aivan loppu. Se on aivan loppu. Mutta on se tehnyt aikamoisen uroteon, on vetänyt aikamoista kivirekeä ja hienolla porukalla hienot kisat saatu aikaiseksi. Suomen pitäisi järjestää Torannassa kisat.